Hyvää iltapäivää kaikille ja oikein hyvää RAI-juhlavebinaaria. Ja harmillista, että tässä kun tulin tänne, niin sanoin, että näiden RAI-seminaarien yksi tärkein anti on ollut se vuorovaikutus eri puolilta Suomea olevien ikäihmisten palveluissa työskentelevien ihmisten kanssa. Ja se tästä webinaarista tällä hetkellä puuttuu, mutta mennään eteenpäin tässä. Halusin tuoda tähän tämän vanhus- ja vammaispalvelujen organisaation, eli minusta Vantaalla esimerkillisesti ollaan lähdetty siitä, että palvelut määrittelevät sen, että mistä niitä saadaan, eli ei se ikä tai diagnoosi. Eli meillä on kotona asumisen palvelut, erityisasumisen palvelut, sairaala ja sitten ostopalvelujen yksikkö, ja näiden kautta ikäihmiset ja vammaiset saavat palvelua, ja asiakasohjaus on keskitetty, eli päätöksentekopalvelusuunnitelma ja se palvelujen järjestäminen on keskitettyä, ja laadunvalvonta myös. Eli yhtenä johtoajatuksena Vantaalla, jossa RAI niin kuin näyttäytyy monessa meillä mukana, on se, että yritetään niin, että asiakkaan ei tarvitsisi liikkua, vaan palvelut liikkuvat ja palvelut muuntuvat asiakkaan tarpeiden mukaan. Ja nyt kun me lähdetään tätä Keravan kanssa tätä maakuntauudistusta tekemään, niin yhtenä isona asiana tässä on se, että meillä tämä asiakasohjaus, kun ollaan asiakasohjauksen portailla, niin siellä RAI on tämän palvelutarpeen arvioinnin ja palvelusuunnitelman ja päätöksen pohjana, eli kaikki palvelut, sekä lisääminen, vähentäminen, muuttuminen, niin tapahtuu täällä asiakasohjauksessa, ja sitten me tehdään saumattomia hoitoketjuja, käytetään niitä kansallisesti ja kansainvälisesti tunnettuja osaamisalueita, esimerkiksi tämä geriatrinen osaamiskeskus, eli sitä kautta asiakkaat ja kuntalaiset saavat parempaa palvelua. Kun tässä oli tämä matkakertomus, niin me ollaan Vantaalla luotu tämmöinen tarina Veikosta ja miten tämä RAI näyttäytyy nyt Veikon elämässä. Tämän Vantaa on ollut mukana RAIn käyttäjänä 2001 vuodesta asti, eli Veikko näyttäytyy tässä minun esityksessä. Eli asiakasohjaus on meillä keskeinen ja se on keskitetty, eli kaikki päätöksenteko tehdään tosiaankin siellä asiakasohjauksessa, ja meillä on siellä RAI-screener käytössä, otettu käyttöön 14 vuonna, ja tärkein asia päätöksenteon tukena on se, että tätä Veikkoa ja asiakasta kuullaan, hänen omaisensa osallistuvat arviointiin, ja mahdollisesti se, että se arviointi tehdään siellä asiakkaan kotona siinä ympäristössä, jossa se asiakas elää. Tämä RAI-arviointia ja yleensäkin, kun tehdään palvelusuunnitelma, niin siellä me saadaan se oikea palvelu oikeaan aikaan ja myös johtamisen tueksi tietoa. Ja RAI on todellakin Vantaalla meidän myöntämisen perusteiden pohjana, eli lautakunta on hyväksynyt asiakasohjaukselle ne kriteerit, joilla palvelut myönnetään, ja ne on yhdenvertaiset kaikille kuntalaisille, kaikille iäkkäille ja vammaisille. Asiakasohjauksen palveluprosessin halusin tuoda tähän esille. Siihen en sen enempää syvennyt tänään tässä, mutta tässä kuvataan sitä, että kuinka merkittävää on se tuntea se asiakas, eli tässä tapauksessa Veikko. Ja sitten myös se, että kun saadaan jotain palvelua, niin kun tilanne muuttuu ihmisen elämässä, niin oikeasti tehdään se RAI-arviointi ja tehdään sen perusteella sitten uudet suunnitelmat ja muutetaan sitä palvelua asiakkaan tarpeiden mukaiseksi. Vantaalla on tämmöinen akuutti arviointi- ja kotikuntoutusyksikkö, johon me ollaan nyt ottamassa myös RAI-screeneriä käyttöön, eli on tosi tärkeää, kun tehdään kotikuntoutusta tai tämmöistä arviointitoimintaa esimerkiksi 2 viikon ajan, että meillä on siellä väline käytössä, ja sillä me kyetään luomaan ne tavoitteet nyt tässä tapauksessa Veikolle, ja seuraamaan niiden tavoitteiden toteutumista, ja tekemään sitten uusia päätöksiä sen mukaan, jota esimerkiksi tämä Veikko tarvitsee. Kotihoidossa, tuossa Anjan esityksessä oli, että 2003 on tullut kotihoitoon. Meillä oli niin kuin tietoa, että 2002, mutta voipi olla, että me ollaan sitten 2003 vuonna se otettu käyttöön. Se on tosi tärkeä väline siinä, että me pystytään, sieltä kentältä tulee tietoa, että jos asiakas tarvitsee lisää palvelua, palvelua vähennetään tai lopetetaan, niin että RAI-arviointi on siellä taustalla. Tämä RAI-arviointi tuo esille, mekin ollaan tämä kirjoitettu, että Veikon
riskitekijät terveyden kannalta, mutta myös ne voimavarat. Eli on tosi tärkeää tunnistaa asiakkaan voimavarat ja myös ne henkilökohtaisen elämään, ne mieltymykset ja muut. Yksi tärkeintä, mitä me Vantaalla tehdään, on se, että hoitajat tekevät tämän raja-arvioinnin siellä asiakkaan luona. Omainen, läheinen otetaan siihen mukaan. Tarvittaessa moniammatillinen tiimi, myös sairaanhoitaja, lääkäri, kuntoutushenkilö tai näin. Ja sitten myös se, että tämän arvioinnin perusteella päivitetään hoitosuunnitelmaa vastaamaan tässä tapauksessa Veikon tarpeita. Meillä on lyhyt aikasoito, siellä RiceCreener on käytössä ja tehokuntoutusyksikkö. Eli kun on tämmöisellä kuntoutusjaksolla, on tosi tärkeää tietää, että mikä on se toimintakyky sinne tultaessa ja sen kuntoutusjakson päättyessä. Ja kun aina mietitään, että pärjääkö ihminen näillä avuilla, mitä hänellä sitten jatko on, kun hän lähtee kotiin, on olemassa. Vantaan sairaalassa käytetään RiceCreeneriä ja juuri tässä puhuin, että me varmaan ollaan, meillä on halukkuutta ottaa akuutti RAI käyttöön myös ja lähteä pilotoimaan sitä. Ja meille voi Vantaalle ilmoittautua ne, kellä on akuutti RAI käytössä, eli haluttaisiin benchmarkata sitä kautta tätä. Mutta tosiaankin tämän RiceCreenerin kautta, varsinkin tilanteessa, jossa me tässä kuvattiin, että Veikko olisi siinä kunnossa, että ei voisi kuntoutua enää kotiin, niin jotta Vantaan sairaala voi ilmoittaa meidän asiakasohjausyksikköön, että missä kunnossa nyt Veikko tässä tilanteessa on, niin tarvii olla arviointiväline. Ja sitten moniammatillinen tiimi tekee siellä asiakasohjauksessa päätöksen siitä, että jos esimerkiksi tarvitsee ympärivuorokautista hoitoa. Moniammatillinen tiimi tarvii myös kuntoutuskokouksissa sairaalassa tätä arviointivälinettä, ja jotta voidaan asettaa tavoitteet ja miettiä niiden saavuttamista ja miettiä uusia tavoitteita. Erityisasuminen meillä on erittäin pitkällä. Tässä on käytetty sieltä 2001 vuodesta asti RAI-välinettä. Ja täällä on päästy pisimmälle siinä, että me vertaillaan omaa ja ostoa, myös vertaiskehittämisen kautta ja laatua. Eli palvelutuottajaseminaareissa ja muissa käydään niitä laatutuloksia läpi eri yksiköiden osalta. Mutta tässä tapauksessa, kun puhutaan Veikosta, niin jotta siellä voidaan tehdä elämänmakuinen suunnitelma siellä asumisen tehostetun asumispalvelun puolella, niin RAI-arviointiväline on erittäin tärkeä. Ja se, että Veikko ja hänen omaisensa saavat olla mukana sitä arviointia tehdessä. Ja myös se, että se tehdään asiakkaan siellä tehostetussa asumispalvelussa, asiakkaan omassa kodissa, eli hänen siellä olosuhteissa, eikä vaan hoitajien tekemänä esimerkiksi kansliassa. Et me pidetään sitä hyvin tärkeänä, että meillä on mobiililaitteet käytössä ja tehdään siellä, missä meidän asukkaat asuvat. Vertailukehittämisestä ehkä se, että me ollaan oltu siinä alusta asti mukana, ja on tärkeää, että me päästään niihin tietokantoihin ja saamme myös valtakunnallista tasoa, ja sitä käytetään siinä meidän palvelujen kehittämisessä ja laadun arvioinnissa. Me ollaan laadittu Vantaalla palvelualue- ja palveluyksikkötasoiset tavoitteet, ja suuntaviivat aina sille seuraavalle vuodelle, ja niitä seurataan vähintään se 2 kertaa vuodessa, kun saadaan täältä THL:stä ne vertaiskehittämistulokset. Ja sitten me ollaan oltu vantaalaisina aktiivisesti näissä seminaareissa mukana, ja näissä verkostoissa jaetaan kokemuksia, ajatuksia arvioinneista ja myös siitä laadusta. Tosi tärkeää on hyödyntää johtamisessa RAIsta saatava tieto, eli siellä ihan siellä lähellä arkea, lähellä asiakasta, eli kotihoidon tiimeissä, hoivakodeissa, ja että sitä tehdään yhdessä lähiesimies ja työntekijät ja moniammatillinen tiimi. Tosi tärkeää on ollut Vantaalla se, että meillä pidetään tämmöisiä palauteraportti-iltapäiviä palveluyksiköittäin ja myös taloittain, että kun meillä on isoja taloja, vanhusten keskuksia, jossa on esimerkiksi 200 asukasta, niin jokainen yksikkö käy kertomassa ne omat tulokset ja esittää siellä ne seuraavalle kaudelle ne tavoitteet. Eli että mennään kohti koko ajan sitä tavoitetta. Ostopalveluista yhdenvertaisen kohtelun vuoksi, eli vantaalaisia kohdellaan omassa ja ostossa ihan samalla tavalla, samanlaisilla palvelukuvauksilla, niin tämä RAI toimii siinä vertaiskehittämisen hyvin tärkeänä välineenä. Ja kyetään sitä kautta katsomaan, että mitkä on niitä yhteisiä kehittämiskohteita, nähdään onnistumisia, niistä kerrotaan näissä palvelutuottajaseminaareissa.
ja saadaan yhdenvertaiset palvelut kuntalaisille. Nyt vanhuspalveluissa on ollut viime aikoina ja viime vuodesta asti isona asiana tämä valvonta ja laadunarviointi. Me Vantaalla käytetään isosti Raita siinä niin kuin välineenä. Eli kun kunta on kaikista palvelujen saajista, niin kuin me olemme heistä, niin kuin, vaikka jos yksityisessä palvelussa, niin me ollaan heidän saamastaan palvelusta niin kuin vastuullisia, niin kaikista meidän asiakkaista meidän palvelukuvauksissa on vaade, että pitää tehdä vähintään 2 kertaa vuodessa tämä toimintakyvyn arviointi RAI-välineellä. Ja nämä RAI-tulokset toimivat tosiaankin sen arvioinnin pohjana. Ja kun palvelutarvetta kartoitetaan, kuntoutumista havainnoidaan, niin nämä RAI-tulokset ja niiden kuvaaminen ja kirjausten perusteella me nähdään, että minkälaista se asiakkaiden saama palvelu ja laatu on siinä yksikössä. Sitten näiden on esimerkiksi hoivakotien, kotihoidon tiimien asiakasprofiilia ja hoidon tarvetta voidaan todentaa RAI-arviointien avulla ja myös tässä valvonnassa. Ja pystytään katsomaan se henkilöstön osaaminen ja tarvittavat resurssimäärät, esimerkiksi käytösoireet, jos on suuri fyysinen avun tarve. Ja pystytään myös todentamaan sitä, että näkyykö se työvuorosuunnittelussa ja esimerkiksi järjestetyissä koulutuksissa. Eli näitä käydään sillä ennalta ilmoittamattomalla tai ilmoitetulla valvontakäynnillä myös läpi. Ja esimerkiksi kaatumiset, niiden ennaltaehkäisyyn panostaminen ja rajoitustoimenpiteiden arviointi on yksi merkittävä osa, johon me käytetään näitä RAI-tuloksia. Laadunvalvonta ja siellä niin kuin huomioidaan tosiaankin nämä kehittämisalueet RAI-tulosten pohjalta. Eli esimerkiksi just tämä, että osallistuuko asukkaat, asiakkaat oman toimintakykynsä arviointi ja hoidon suunnittelu. Meillä se on tosi tärkeää, että ne prosentit on lähempänä sataa, että hyvin harva, vaikka olisi syvästikin muistisairas ihminen, niin hän kykenee jollakin tavalla ilmaisemaan sen, että miten kokee palvelun ja toimintakykynsä, niin on tosi tärkeää, että on mukana ja omaiset myös, että saadaan sitä arviointia myös sitä kautta, että yksittäiset työntekijät eivät tee arviointia itse toimistossa. Yksinäisyyden kokemusasia on ja tämä yhteisöllinen työ, sosiaalinen toiminnan kehittäminen on erittäin tärkeää ja se, että myös ympärivuorokautisessa hoidossa voi olla hyvin yksinäinen, jos ei me kiinnitetä siihen erityistä huomiota. Eli se ei tee ihmistä sosiaaliseksi muuttaminen pelkästään tehostettuun asumispalveluun. Johtamisen välineenä RAI on erittäin meillä niin kuin isossa roolissa. Eli me ollaan tosi onnellisia siitä, että RAI saatiin integroitua nyt Vantaalla on Apotti asiakas- ja potilastietojärjestelmä. Ja yksi iso asia Apotissa, joka meiltä palvelee, on se, että siellä on tämmöinen koontinäyttö, jonka me ollaan vaadittu, että esimiehet avaa sen joka päivä, katsoo sieltä tiettyjä asioita. Ja siellä yksi asia esimerkiksi on se, että kuinka ajantasaiset hoito- ja palvelusuunnitelmat on ja onko RAI-arviointi tehty. Eli nämä on niinku semmoisia merkittäviä asioita sen asiakkaan ja potilaan kannalta, jotta me voidaan johtaa sitä. Me ei tarvitse mennä erilliseen portaaliin, me nähdään yhdeltä näkymältä se todellinen tilanne joka päivä. Ja tämä mahdollistaa myös, kun meillä on lähiesimiehiä ja sitten heidän päällä on päälliköitä, niin päällikkö näkee myös nämä tilanteen, mikä on eri taloissa ja eri vanhusten keskuksissa. Eli kyetään johtamista myös johtamaan. Sitten meillä on Vantaalla niin kuin kiinnitetty erityistä huomiota siihen, että on tämä RAI-osaaminen. Eli nyt on tosi tärkeää tämä verkkokoulutusten käyminen. Eli me ollaan pantu se meidän tuloskortille ihan niin kuin velvoitteeksi, että jokaisen on käytävä tämä verkkokoulutus. Esimies huolehtii siitä, että työntekijöille mahdollistetaan se, että verkkokoulutus käydään. Ja myös tämä, että perehdytetään RAIn käyttöön ja näiden eri RAI-välineiden käyttöön. Laatumoduuliraporttien säännöllinen käsittely on myös johtamista ja se, että me asetetaan tavoitteita, me huolehditaan, että tavoitteet menee eteenpäin, me parannetaan tekemistä joka kerta, kun nämä arvioinnit tulee. Sitten tämä, niin kuin oli aikaisemminkin jo sanoin, niin arvioinnit ohjaa sitä asiakkaan palvelujen myöntämisen perusteita, eli on tosi tärkeää huolehtia siitä, että kuntalaiset saavat palvelua yhdenmukaisin perustein ja RAI on siinä meillä se niin kuin tuki sille, että kun vaikka lautakunnassa epäillään, että saako kaikki kuntalaiset samoilla kriteereillä palvelua, niin me voimme sanoa sen kyllä ja näyttää toteen, että saavat.
Ja palvelutasoisesti tosiaankin kehitetään tämän RAI-koordinaatioryhmässä RAIn käyttöä ja asetetaan niitä tavoitteita ja johdetaan tätä parempaan käyttöön. Mutta tässä lyhykäisyydessä Vantaan RAI-kokemus sieltä 2001 vuodesta tähän päivään. Kiitos kaikille. Kiitoksia Minna, taas ne virtuaalitaputukset täällä niin hyvästä esityksestä. Täällä on tullut jokunen kysymys ja oikeastaan olet vastannutkin jo tuossa puheessa, eli täällä kysyttiin, että mikä prosenttiarvioinneista tehdään kotona, ja ymmärsinkö sun puheista, että se tehdään kotona? Joo, eli juuri nyt meillä on tiistaisen johtoryhmä, niin esimerkiksi kotihoidon osalta asetettiin, kun meillä on keskitetty työnjako, eli nyt Apotissa on tämmöinen kotihoidon työnjako, niin me huolehditaan siitä, että jokaisella työntekijällä, omatyöntekijällä on se RAI-arvioinnin tekemisen työaika. Ja se työaika annetaan sinne asiakkaan luo ja sinne kotiin. Ja mahdollistetaan myös se, että omaiset ja läheiset on siellä mukana. Silloin työnantaja voi niin kuin vaatia ja velvoittaa, niin kuin, että se on tehty, kun silloin on annettu aika. Ja sitten tämä mobiili niin kuin, työkalut mahdollistaa myös sen, että tehdään kotona. Eli kun Anja esityksessä oli, että ei ole tietokonetta, oli 2000-luvulla eri yksiköitä, oli paperikirjaaminen varmaan vielä hoitokodeissakin, niin nyt niin kuin, suurimmissa kaupungeissa ainakin on niin kuin mobiilikotihoito ja pystytään kirjaamaan ja tekemään se siellä kotona. Todella tärkeä just se, että se aika on sen tekemisen. Mutta se lähtee johtamisesta. Joo, nimenomaan isosti. Sieltä. Kyllä. Ja työnjaosta ja mahdollistamisesta. Sitten täällä on vielä, että miten RAI-tulokset kerrotaan asiakkaalle ja hänen läheiselleen? Onko teillä sellaista prosessia ihan, vai miten te toimitte? No se varmaan täällä jossakin tuli, että just näissä hoitoneuvotteluissa ja muissa niin voidaan käyttää sitä ja tulisi käyttää sitä. Ja varmaan tämä on yksi semmoinen niin kuin kehittämisen asia, joka me Vantaalla viedään vielä enemmän käytäntöön, jotta ihmiset niin kuin kokee sen että miksi me teemme sen. Me teemme sen vuoksi, että me tehdään sitä yhdessä sen asiakkaan kuntalaisen kanssa ja niitä tuloksia hyödynnetään sen asiakkaan saaman palvelun niin kuin järjestämisessä ja siinä arvioinnissa. Mutta varmaan liian vähän, mutta se on yksi semmoinen meidän kehittämiskohde, että ne oikeasti ne tulokset, yksittäisen asiakkaan tulokset on nähtävillä ja niitä käytetään. Sille asiakkaan kielelle sen RAI-kielen kääntäminen on yksi haaste varmasti, ja mitä tämmöisessä meidän jossain yhteiskehittämisessäkin on puhuttu, että voitaisiin ihan miettiä niitä. Täällä on muutama kysymys tullut vielä lisää. Miten saa RAI-screenerin käyttöön ja miten saa Apotin käyttöön? No varmaan näistä, mistä saa käyttöön, niin THL on se oikea paikka, mistä voi kysyä näitä eri RAI-välineitä, että miten, ja nyt niin kun tulee kansalliseksikin, että mitkä välineet sitten on ne, mitä kannattaa käyttää missäkin palvelussa, niin se on, ja sitten Apotti on kans semmoinen, että se on Apotti Oy Suomi, josta voi sitä tiedustella, eli Vantaa on mukana siinä osakkaana tällä hetkellä, jossa on HUS ja sitten Helsinki ja Vantaa ja muutama muu Uudenmaan kunta, mutta nyt tulee kysymyksiä, tippuu lisää ja meillä on ihan hyvä aikaa tässä, että kyselen ja saadaan täältä näitä, niin täällä on, no haluan antaa palautetta, täällä on hoitaja antanut palautetta, että ihana johtaja Vantaalla, joka käytännössä käyttää RAI-tulokset. Tuli selväksi esityksestäsi, että aina kiva tämmöisiä kuulla. Mutta sitten täällä tuntuu, että RAI tehdään säännöllisesti, mutta kukaan ei käytä niitä tuloksia. Niin se ilmeisesti lienee haaste, mutta te olette niitä kyllä hyvin hyödyntäneet. Että. Ja tärkeintä sanon vielä sen, että tuoda joka tasolle se sille kielelle, niin kuin puhuit, että kuntalaisille tai asiakkaalle ja omaiselle. Ja niin kuin nyt esimerkiksi, kun meillä on tästä valvonnasta, raportoidaan kuukausittain asumisen valvonnasta. Meidän lautakunta, sosiaali- ja terveyslautakunta Vantaalla on vaatinut tai haluaa meiltä raportin valvonnasta, niin RAI on siellä yhtenä, millä me näytetään sitä, että miltä se laatu näyttää meidän hoivakodeissa. Eli myös niin kuin kuntapäättäjille ollaan niin kuin tätä RAIta tuotu.
Eli mielestäni se kuuluu kaikille ja niinku semmoiseksi välineeksi, joka pitää sitten vaan kirjoittaa tai suomentaa sille kielelle, jota ihmiset ymmärtää. Eli on tosi tärkeää käyttää. Ja juuri se, että niinku työntekijä jos kokee, että ei niitä käytetä, niin silloin se on mun mielestä johtamista ja johtamisen niinku puutetta. Että yksittäinen työntekijä tekee sen oman osuutensa siihen, mutta hänen pitää kokea, miksi hän tekee. Ja meidän asukkaan pitää kokea, että miksi hän osallistuu siihen, että mitä hyötyä hänelle tästä on. Jokainen aina omassa työssä tarvii sen, miksi, mitä minä hyödyn tästä. Niin se on tärkeää siinä organisaatiossa kirjoittaa auki ja kertoa jokaiselle, että mikä tässä on se jutun juuri. Täällä oli seuraava kysymys, oli, että mikä on RAIn suurin haaste ja ongelma, niin tässä varmaan jo vastaus tuli yksi, että nämä on yksi niistä isoista haasteista. Ja sitten varmaan se, mitä nyt kun mä toivon, että tämä tulee valtakunnalliseksi, niin tämä tulisi myös ihan näihin koulutusohjelmiin, eli lähihoitajan ja sairaanhoitajan ja fysioterapeutin ja sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisen koulutusohjelmaan, eli moni kokee sen vaikeaksi ja vieraaksi, mutta jos aloitetaan siellä ihan peruskoulutuksessa sen oppiminen ja osaaminen ja se tulee niin kuin luonnostaan, niin mä luulen, että se yksi kynnys, mikä siinä on, niin kuin, että se vaikeus, niin se poistuu, kun se on siellä perusopinnoissa. Ja on yksi yhteinen väline, että Vantaallakin ja täällä Uudellamaalla on paljon työntekijät vaihtaa paikkaa, niin kuin meillä on kaikilla sama, oli sitten oma tai osto ja eri kunta, meillä on kaikilla sama väline, niin se ei voi paeta enää niin kuin sitä, että en halua käyttää apottia, en halua käyttää RAIta, niin menen sinne kuntaan, mutta nyt sitten kaikki käyttää, niin se poistuu. Täällä on vielä muutamia kysymyksiä. Voi olla, että nämä ei ole välttämättä ihan sinulle, mutta Anjalkin voi vastata, että täällä on esimerkiksi, että onko omaishoidon RAI-arviointien palveluohjaus tarkistus myös 6 kuukauden väliin vai 12 kuukauden välein, onko teillä se? Minkälainen käytäntö? Me ollaan niin luvattu, ketkä on säännöllisen palvelun piirissä, niin 2 kertaa vuodessa vähintään pitäisi tehdä RAI-arviointia tai toimintakyvyn muuttuessa. Eli mä toivon, että kaikki saisivat sen arvioinnin, että se tehtäisiin 2 kertaa vuodessa. Tämä on se yleinenkin ohjeistus, kyllä, että näin tehdään. Kyllä. Sitten täällä on kysytty, että mikä on screenerin tulevaisuus, lisätäänkö käyttöä vaikka pohjautuu HC-välineeseen? Tämä nyt ei ole ehkä teillekin niinkään, mutta toivon, että näistäkin tulee ne linjaukset, että nyt kun tulee valtakunnalliseksi välineeksi, niin silloin päätetään, että mitä olisi hyvä käyttää ja mitkä on ne ohjelman niin kuin osiot, joita käytetään, tai koko ohjelma, niin mitä käytetään missäkin, niin sitten me ryhdytään käyttämään sitä ja voimme vertailla sitten koko Suomen tuloksia toisiimme, kun käytetään kaikki samoja instrumentteja. Joo, ja ihan nyt tästä niin kuin THL:n puolelta voin itsekin sen verran vastata, että tämähän kuuluu näihin toimeenpanon linjauksiin, mitä mekin täällä sitten pohditaan, ja tarkoitus olisi kuitenkin niitä uudempia välineitä lähteä käyttämään, koska niitä on sitten taas kehitetty sitä silmällä pitäen, että ne on yhdenmukaisempia ja käyttökelpoisia ja tämän ajanmukaisia, mutta nyt mä muistan, mikä mulla äsken jäi luuppiin itselleni, kun sä puhuit tuosta koulutuksesta, että se tulisi sinne ammattilaisten peruskoulutukseen, niin tämä on juuri se meidän tavoite, kun meillä on se koulutusvelvoite, niin on yksi niistä tavoitteista saada nyt se sinne ammattilaisten peruskoulutukseen, ja ainakaan tällä hetkellä oppilaitokset eivät ole kovin paljon sitä vastaan, että se toivon mukaan saadaan tässä aika tekee, mutta ottaa vähän, mutta kyllä näitä. Täällä on kustannuksista, mutta mä luulen, että nämä on sellaisia asioita, joita ehkä liikebisnesasioita, joihin me ei nyt tällä kertaa mennä näissä kysymyksissä, mutta yksi minkä mä olisin itse vielä halunnut kysyä, jos jaksat vielä vastata, nyt tentataan sua, että miten teillä RAI-tieto siirtyy tässä hoitoketjussa, kun teillä oli, sä esitit hyvin, että miten eri puolilla tehdään, mutta et ratkaiseeko apotti sen ongelman vai millä tavalla te olette, eli jos on tehty RAI-arviointi jossain, niin miten se tieto siirtyy sitten seuraavaan, kun asiakas siirtyy palvelusta toiseen? Apotti ratkaisee sen, jos tietosuoja lainsäädäntö antaisi ratkaista sen. Eli nyt meillä on kotihoito terveydenhuollon niin kuin osiossa, jossa on myös terveyskeskussairaala ja avoterveydenhuollon niin kuin lääkäripalvelut ja muut, mutta tehostettu on tällä hetkellä sosiaalihuollon lainsäädännön alla, eli niin kuin sitä
lyhytaikaishoitoa ja tehostettua, niin he eivät näe kotihoidon raja-arviointeja eikä sitten niin kuin sairaalassa käyntiä. Mutta me toivottaisiin, että tämä olisi yksi niistä, että me nähtäisiin suoraan sieltä ohjelmasta asiakkaan luvalla ja omaisen luvalla, että tietosuojallisesti mahdollistettaisiin, koska apotti sen mahdollistaisi, jos se olisi se tietomuuri saataisiin purkaa. Mutta muuten meillä sitten niin kuin täytyy vaihtaa ne tiedot ihan sitten niin kuin suurin piirtein paperilla tai niin kuin printtaamalla. Vähän niin kuin lääkelistatkin joudutaan tällä hetkellä tekemään, eli me emme saa lääkelistojakaan nähdä. Niin kuin sosiaalihuollon ja terveydenhuollon ihmiset ei saa suoraan sieltä apotista nähdä. Mutta et meillä on siellä semmoinen työkori, eli me voidaan kyllä sähköisesti lähettää, niin kuin, että meidän ei tarvitse niin kuin niin enää niin vanha-aikaisesti mennä, kun ennen tehtiin niin kuin faksilla tai printtaamalla, niin nyt meillä on semmoinen työkori, sähköinen työkori, mihin me voimme laittaa esimerkiksi RAI-tulokset. Mutta mä toivoisin asiakkaiden ja kuntalaisten ja meidän ammattilaisten niin kuin, ja varsinkin asiakkaiden osalta, että tämä olisi tietosuojallisesti mahdollistettaisiin perus hoitotietojen näkeminen asiakkaan ja omaisen luvalla, joka hyödyntää häntä ja kaikkia meidän ammattilaisia. Että tietosuoja ei niin kuin, olisi niin vahva, että se kieltää tällä hetkellä. Kysymys, minkä kanssa tietysti on painittu, mutta toikin on jo hyvä vinkki, että miten jonkun kautta kuitenkin saadaan edes jotakin perustietoja. Mä luultavasti kiitän tässä kohtaa runsaista vastauksista ja esityksestä. Se oli oikein ihana kuulla ja varmaankin teitä toivon mukaan saa Vantaata benchmarkata näiden, kun meillä uusia käyttäjiä kovasti on nyt tulossa ja meiltäkin paljon kysellään, että miten tämä tehdään, niin voidaan myös osoittaa teille mahdollisesti sitten näitä kysyjiä. Koska sen takia meillä on ne organisaatiotiedot myös niminä siellä, että esimiesten ja päälliköiden nimet oli siellä, että jotta voi ottaa yhteyttä. Aivan loistavaa. Ja me toivotaan, että ketkä käyttää akuutiraita, niin ottaisi meihin yhteyttä, jotta me saataisiin se Vantaan sairaalaan käyttöön. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia, Minna.